hetkinen, kehdataanko me olla nyt näin törkeitä, että voitaisiin me Elina, joka ei saa ollut hirveästi, että me voitaisiin aina joku kertaa, että olet katsonut näin yhtä aikaa. Siellä ne saa juosta vapaana ja riehua ja rauhata. Joo, sillä ei ole mitään väliä. Monta teillä on niitä? Me lyödään nyt. Me voitetaan sitä tarhaa. Siitä. Joo. Siitä. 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 Siitä.